auto 2. Joku kävi pihassa kääntymässä pakettiautollansa. En tiedä mikä lie hiippari. Joka tapauksessa oli ihan asiantynkeäkin. Kaakaota täällä maistelin ihanassa kelissä ja semmoista asiaa, että mitenkään se kuuluu nyt sinne oikein. Lauantaina. Elikkä nyt tulevana lauantaina, 15. päivä. 7. on tuolla Viljoksessa. Monenlaista bändiä. On myös perjantaina. En nyt rupea niitä luettelemaan. Wiki Flamea oli ja mikä Reckless Lovea ja onhan siellä kaikkea jänskää. Matti Nykänenkin siellä taitaa olla. Ja että monta bändiä kannattaa mennä kattelemaan. Mutta lauantaina on jälkimainingissa sitten meidän Kurkiaura-bändi. Meillä on semmosia cover-biisejä. Ja me ollaan sitten 6 aikaan. Joo, 6 ollaan me. Se alkaa silloin lauantaina 3 oli joku. Elkää kysyykö mitä siellä sitten oli, en muista kyllä. Kerran ne luin läpi ja Ani Lojo on ainakin ja mikä se yksikin oli, Sysi Musta, ei mitään hajua mikä sekin on. Joka tapauksessa tulkaahan 6 katsomaan ainakin meitä sinne. Eikä Viljoksessa, Suolahessa. Ei tarvitse tulla kuin Suolahen keskustaan, niin kyllä se kuuluu sitten. Siinä se on siinä keskustan suoralla. Viljos vasemmalla. Joo. Ja kun tässä nyt mainostamaan alettiin, niin menkää katsomaan myös Äänekosken taiteilijaseuran näyttelyä. Sumiaisissa on ikkunanäyttelyä. Oliko se Tiitelän päiväkoti siinä ikkunassa. Samaten R-Woodin ikkunassa Suolahessa. Ja sitten lisäksi on tuossa Äänekoskella vanhalla seurakuntatalolla. Nyt ei ole enää taidemuseon piharakennuksessa, vaan se on siirtynyt sinne vanhalle seurakuntatalolle, joka on siis City Marketin vieressä. Vähän niin kuin City Marketin ja matkahuollon välissä. Semmoinen matala rakennus. Ja siellä on sitten näyttelyn avajaiset 17. päivä maanantaina. Olikohan se nyt sitten 5:00? Joo. 5:00 tai 6:00. Mutta mä nyt muistelen, että 5:00 se olisi. Joo, sinne kaikki katselemaan ja ihastelemaan ja kuuntelemaan musiikkia.